Hei, mä oon Sivulla Joni, entinen narkomaani ja nisti, mutta nykyinen tekninen kiinteistöhoitaja ja yliopisto-opiskelija. Minut on julistettu 8 kertaa kuolleeksi vereistä, 3 heroiinista, 4 fentanyylistä ja sitten kerran yhdestä auto-onnettomuudesta, joka ei liity varsinaisesti asiaan, mutta että kuolemanrajan kokemuksia on. Mutta että pointti on se, että mä oon nykyään tämän näköinen yliopisto-opiskelija, joka on toki eronnut ja asun yksiössä ja en ole mikään rikas ja näin päin pois, mutta että mä niin kun on nykyään painan 77 ja on ihan tyytyväinen itteeni. Ja mennään 15 vuotta taaksepäin, niin mä painoin 50, varastin kaiken mitä eteen sain, pyöristä autoihin, vedin supua, vedin piriä, myin myös supua aikana aika isostikin, mutta sitten kun loppui se, mä rupesin liikaa itse vetämään, niin mun pomot ei tykänneet ja piti ruveta maksamaan siitä ja se oli kova paikka tippua isoilta tuloilta sitten niin kuin paterahoille ja sitten mä otin piriin myyntiin jonkun 1,5 kiloa ja vaikka mä vedin sitä joka päivä ja mun tyttöystävällekin tarjosin sitä joka päivä tai mun ex-vaimolle, niin siitä huolimatta siitä jäi käteen tyyliin joku 4 tonnia, vähän vajaa ehkä 3800, 3700, 3600, sanotaan 3500 kuussa, mutta arvaas mihin nekin rahat meni ja poliisitutkintoja tuli jatkuvasti, oikeudenkäyntiä ja tuomioita. Mutta vankilassa mä kuitenkin ensimmäistä kertaa, kun mä pääsin avovankilaan, niin mä opin olemaan selvinpäin. Siellä oli huumeita, mutta siellä mä olin ollut niin kauan selvinpäin, että mä pystyin sanoa ei. Ja sitten mä läksin opiskelemaan, mä sain kämpän. Mä sain elämäni, kun opiskelin ammatin tekniseksi kiinteistöhoitajaksi ja mä sain elämäni kuntoon. Toki mut erotettiin, mä olin korvaushoidossa vielä sen opiskeluaikana, mutta tavallaan erotettiin sieltä koulusta tämän korvaushoidon takia ilmeisesti, koska sanottiin, että mä oon sekaisin siellä ja näin. Ja en mä tiedä, on mä saattanut ollakin heidän mielestään ja heidän näkökulmastaan. Mutta he ymmärsivät ja näkivät, että toi kumminkin yrittää, niin sai mahdollisuuden ja mä lopetin korvaushoidon. Mutta totta kai mun pääsin ja sain ammatin ja näin ja sain kiitettävät kaikista näytöistä ja plus näistä, kun mä oon ylioppilas ennen sitä tosi hyvin numeroon 8,8 keskiarvo lukiossa stipendin kerran. Että ei nää omiskajutut tuottaneet vaikeuksia, että mä en edes yrittänyt ja sitten vetin 4 ja 5. Mutta tää ei ole mitään kehumista, sanon vaan, että toisille on tietyt asiat helpompia. Minulle on teoria-asiat helppoja, kun taas käytännön asiat on vaikeita. Mutta kun mä oikein panostin ja yritin, niin mä sain niistäkin en 5, vaan 4. Sehän ei ole kiitettävä, vaan onko se erittäin hyvä. Jos 3 on hyvä, niin 4 on erittäin hyvä. Niin. Ja sitten mä avoimessa yliopistossa läksin sosiologiaa opiskelemaan ja kohta on pari kurssia suoritettu ja sinne mä siirryn päiväopiskelijaksi. Asiat rupes menee hyvin. Mutta ei mitään, mä vaan, että mä en koskaan tarvinnut mitään näitä vertaistukijuttuja. Totta kai on hyvä olla ystäviä, jotka jeesaa, mutta mä en se ryhmäjuttu, se ei ollut vaan mun juttu. Ei kaikki ole, ei pidä pakottaa kaikkia samaan muuttiin, koska
ei kaikille sovi kaikki samat asiat. Mä oon introvertti ja hyvin niinku, mulla on autistisia piirteitä ja mä tykkään yksinään käsitellä asioita. Ja tuolla huumemaailmassa mä oon saanut paljon kateutta ja haukkumista, mutta mä oon saanut siellä myös paljon ylöspäin katsomista ja kehuja ja on sanottu, että mä oon monen esikuva. Että jos sulla menee nyt huonosti ja sä oot narkomaani, jolla ei oo mitään, ei kotia, ei työtä, ei rahaa, ei perhettä, ei toivoa, ei yhtään mitään, niin sä voit nousta sieltä. Minä olin samassa tilanteessa ja nyt mä oon tässä. Oikeesti. Älä lopeta yrittämistä, vaan se pelkkä lopettaminen ei riitä, vaan sun täytyy hankkia elämääsi muuta sisältöä. Ja kun sä sen teet ja lopetat, niin sä pystyt ihan mihin tahansa. Jos mä pystyn siihen, niin se tarkoittaa vain yhtä asiaa. Ja se asia on se, että myös sä pystyt siihen. Ei muuta. Tällä kertaa. Kiitoksia näkemiin.